että kuuseissa ei tarvitsekaan käydä sitten ennen elokuntaa. Okei. Mutta niin herkullista kuin hiili varmasti onkin, niin ei sitäkään ihan joka ateria. Miniradalle lähtee seuraavana numerolla 12 Kääpiö-Pinseri Muru, ohjaajana Krista Ojala Tampereen seudun koirakerhosta. Ja Maksiradalla näemme mitä tapahtuu, kun setteri kohtaa noutajan. Kun radalla on numerolla 44 Sekarotyinen Miina, ohjaajana Kirsi Vuorenmaa Kankaanpään seudun kennelyhdistyksessä. Maksiradalle valmistautuu 45, 46 ja 48 ja miniradalle 13, 14 ja 15. Oikeasti. Kyllä, uskoat vaan ne sellaiseksi ihan pieniksi, eikä siinä tarvita mitään Jamie Oliverin holokortteja, vaan tavalliset suomalaiset runkokivet sopii aivan mainiosti. Miten siis meidän 8-vuotias tyttökin oikein voi tulla käpikkuseen enemmän hyväksi? Ja sillähän ei tietenkään ole. Ei tietenkään oleta, mutta rikkoisesta tyhjistä olutpulloista ei ole mitään haittaa. Se voi tosin olla lapselle vähän